Tervepä terve! Dragon Quest 3 on tullut jo kuudenteen osaansa, jonka aikana taisi olla niin, että tuo Dragon Quest 2 päästiin itse asiassa läpi jo siinä osassa, mutta tämä kolmas osa, joka on nostanut panoksia monilla tavoilla, niin se vaan jatkuu jatkumistaan. 3/6 tämmöistä värikuulasta ollaan löydetty täältä ympäri maailmaa. Niitä tarvitaan, jotta tuo laiva ei rajoittaisi meitä niin paljon tuossa matkan varrella. Ja aliaha, niin ollaan jääty sen jälkeen, kun tehtiin tämmönen pienimuotoinen grindaussessio tuolla Tower of Ascensionissa. Ja niin nyt meillä on tämmönen Warrior Mage, ja sen lisäksi sitten Rire, joka on Sage ja Tiefi. Ja sen jälkeen sitten Warrior ja Hero saavat itse oikeutetusti pysyä ihan Warriorina ja Hirona. Mutta siis matkan varrellahan meillä on tarttunut mukaan näitä mini-medaleita, tai näitä tiny-medaleja, mitä nyt ikinä ovatkaan, niin käydäänpä katsomassa, josko meillä olisi nyt sitten johonkin palakintoon varaa. 31, joten sieltä tulee nyt sitten Strength Ring. Ja seuraavaksi 35, niin sieltä tulee sitten Inspex. Ai että. Inspeksejä ei varmaan aivan hirveästi tulla tarvittamaan ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että meillä ei ole enää samalla lailla sitten tuo loitsija meillä tällä hetkellä sitten. Tämä Romu, vaan hänestä on tullut Warrior, niin hän saa nyt enemmän sitten tuota strengthia tuosta sormuksesta, ja loitsut sitten jää enempi tämmöiseen supporttirooliin. Mutta lähdetään täältä nyt sitten etsimään näitä seuraavia kuulia, joilla sitten saadaan noi se, mitä niillä kuulilla nyt sitten saakaan herätettyä. Ja mehän saatiin tosiaan Portokan alapuolella olevasta majakasta tietää tämä, että niitä kuulia ylipäätänsä pitää etsiä. Meidän lopullinen päämäärähän, niin se on kuin onkin tämän pahan Lordi Baramoksen päihittäminen, mutta se siintää vielä jossakin kaukana tulevaisuudessa, että meillä ei sillä lailla, se ei ole niin ajankohtaista ollenkaan. Mutta katsotaan, kuinka paljon lähemmäksi päästään tässä osassa meidän päämäärää. Siis Laimi vielä yrittää pikkusen ämpyillä, mutta hänestä ei ole siihen. Sen sijaan laivalla purjehdimme tänne tämmöiseen paikkaan, kun tämä on oikeastaan, voi sanoa, että tämmönen portaali. Onko tämä nyt sitten vähän niinku Antarktista simuloiva tämmönen. Täälläkin on varmasti minimedaali täällä jossain. Kyllä. Niin. Antarktista simuloiva paikka, niin siitä on portaali vähän joka paikkaan. Jotta jota on oikein innikin kaiken lisäksi. Tämä on Olivian niemi. Olivia loikkasi kuolemaansa, kun hän kuuli rakkaansa kuolleen myrskyssä. Mutta hän ei löydä rauhaa kuolemassa, joten hän vaan kutsuu ohi lipuvia laivoja. Jos joku vain antaisi hänelle jonkinlaisen muiston tästä rakkaasta Erikistä, niin hänen sielunsa ehkä pääsisi siirtymään seuraavalle tasolle. Ja Erikin laiva ilmeisesti vieläkin täällä merellä menee edestakaisin aavelaivana. Joo, siis on olemassa tämmöinen Prison Shrine, jonka
meidänkin täytyy päästä, jos yritämme tämän pelin jossakin vaiheessa läpäistä, niin sinne ei pääse sen takia, koska nimenomaan toi Olivian haamu pitää sitä otteessaan, sitä saarta, niin sä et sinne pääse ennen kuin sä jonkinlaisen tosiaan muiston tuosta rakkaasta Eerikistä sitten saat. Jotta mitä vihollisia. Pitäisikö meidän laittaa toi old hacki tuosta ensimmäisenä pakettiin? Meillähän on siis toi Rire on oppinut siis loitsuja aivan järjettömän määrän tässä samalla, kun se on muuttunut sageiksi. Eli kattokaa nyt. Meillä on yhteensä 6 sivulla on näitä spellejä. Niin mietin, että pitäisikö meidän pistää toi Krisli tuolta nukkumaan ja tuolta katsotaan, mitä tapahtuu tässä taistelussa. Kuten huomaa, niin Firebane loitsuja ja muita tämmösiä pelottavia, niin kannattaa käyttää nyt aikaa tähän, että pistetään noin loitsia pakettiin ennen kuin tehdään yhtään mitään muuta. Joo, se on se hahmoluokkien grindaaminen tuossa edellisessä osassa, niin se oli oikeastaan, niin voi sanoa, että silleen pääosassa, vaikka aika paljon sitten sitä vähän niinku kelailtiinkin sitten eteenpäin ja tehtiin tämmöstä monta asiaa. Niin. Tässä osassa sitten mennään eikä meinata ihan koko ajan, ei mitään grindauksia, vaan ihan rehellisesti mennään peliä eteenpäin. Ja toi on vissiin sen verran hyvällä defenssillä varustettu toi Tortragon, että pitääkö sitä oikein jollakin fireballilla tai meillä kumminkin näitä hyökkäysloitsujakin täällä on, niin miksi emme käyttäisi? No niin, sitähän minäkin. Se on kun noi Romu ja Rire, niin ne on pikkusen vielä matalatasoisia, kun ne on kuitenkin joutunut aloittamaan 1:stä. Ja tuli muuten mieleen tässä semmonen... Päästäisikö me karkuun? Ei tietenkään päästy. Että kun meillä kerran on toi varas Rire tuolla, joka on oppinut tämän tiptoe-jutun, niin tällä saadaan vähän vähemmän näitä random encountereita, niin kyllä sitä kannattaa mielestäni käyttää. Se on sen verran ärsyttäviä nuo random encounterit, että... Sieltä helat ja manapongot täyteen. Uusi kaupunki nimittäin kyseessä on. Sama on kaupunki. Ja täällä, niin kuin niin monessa muussakin kaupungissa, niin täälläkin on synkkiä salaisuuksia. Niitä oli kirkko. Menemme tänne näin, niin pääsemme todistamaan karmaisevaa tapausta. Siunatkoon jumalat tämän rohkean soturi Brennanin sielua. Oi minun rakkaani, miksi sinä kuolit? Brennan, sinä olit hyvä mies. Kauheeta, että hänet teloitettiin vain, koska hän pilaili kuninkaan kustannuksella. Minä pysty jatkaa mun bisnestä näitten asian laidan, kun asiat on tällä tolalla. Eikö isi enää tule kotiin? Menikö hän jonnekin? Sinun isäsi on. Kannetaan kaatunut Brennan jäiseen lepoon. Elikkä siellä on ilmeisestikin sitten täällä kuningaskunnassa on karmaiseva tämmönen itsevaltias diktatööri kuningas, joka sitten tosiaan mielivaltaisesti pistää näitä terrorisoijia, mielivaltaisesti pistää jopa päiviltä näitä kansalaisiaan. Näin meidän kesken, niin minusta tuntuu, että kuningas muuttui sen jälkeen tyranniksi, kun hän sai tuon muodonmuutossauvan. Silleen mä luulen.
Muuten, jos Disperse Lloyd sulla joku kaveri puoletaan pois, niin sä löydät sieltä Ruidasin tavernasta niin kuin silloin, kun sä ensimmäistä kertaa heidät kohtasit. Kuinka tämä voi tapahtua? Minun aviomieheni kuoli aivan turhaan. On kyllä surullista. Ainutkertainen elämä on menetetty. Joka vaasi katsotaan. Ui, strength seed! Pitäisikö meidän saman tien, kuulkaa? Täältä strength seed, kuka sen sai? Menikö se bagiin? Tuolla. On tavarat niin, kovassa käytössä. Tai nyt. Eikö isi tule enää kotiin? Minne hän oikein meni? Niin, no. Pussit ja purnukat on niin täynnä näillä matkalaisilla, että mihinkään ei enää mahdu lisää. Monet, laitetaan vankilaan ja teloitetaan päivittäin. Ja kuningas oli ennen niin hyvä ja lempeä. Tervetuloa, tämä on Samana on Stadioni. Minä en anna tämän asian vaivata minua. Minä haluan vain, että ihmiset saavat muuta ajateltavaa kuin toi kauhea kuningas. Ei kuule mitään mahdollisuuksia. Slime A voittaa. Ei vaan Slime B. No eikö tuo matsi käyty jo kauan aikaa sitten? Nyt mä pistän all in, 200 kultaa. Jos se menee pieleen, niin mä oon pennitön. Pennitön ja suruton. Voitko jättää mut rauhaan? Mä juuri kerään tässä tietoa. Se on kuulkaas, uhkapelu on kaikki datan keräämisestä kiinni. Ei tällä kertaa aittemeita. Jos henkes on sulle kallis, niin mä pysyisin pois linnan lähettyviltä. Ahahaha, tulit vääriä portaita ylös, mene toista kautta. No okei. Okay. Mä myyn aseita, ja nyt itse asiassa mä myyn kanssa tavaraa. Nimittäin meillä on kertynyt aivan järjettömästi oikeesti tänne tätä tavaraa, niin myydään nyt jotakin pois. Däkkeri saa lähteä, vaikka sitä ei saisikaan toista samanlaista, niin se saa lähteä. Ironi on kauan sitten ollut jo turha. Ja Black Hatti hyvästi. Ja sen lisäksi täältä. No ei, Bolt Staffia ei kyllä myydä. Mutta me ostetaan täältä tilalle näitä Dragon Shieldejä. Raksi saa sieltä. Otetaan toinenkin Dragon Shield. Ja se annetaan. Itse asiassa Floojiennilla on Tempest Shield, niin annetaan se Romulle. Noin. Sitten haluaisin vielä miekan. Joten me joudutaan myydä tarpeellista tavaraa täältä bagista. Meillähän on sielläkin vaikka mitä. Nimittäin. Ainakin Lady. Joo. Sitten. Knife. Tragic Tale. Pikkurahaa. No ei meillä nyt sitten loppujen lopuksi ollutkaan 3. Joten Raksi, myisitkö sinä tämän plushin tästä? Sitten saat myydä Magic Shieldin. Ja Magic Shieldin. Joo. Ilmeisesti myytiin kaikki rahan arvoiset tavarat jo edelliskerralla, niin
Tehdäänpä nyt sitten sillä viisiin, että täällähän oli Life Acornia, niin annetaan tosta pojien lisää HP. Ui, 5! Mahtava rollaus. Ja sitten Backista oli vielä yksi Life Acorn, niin FUJNL:lle vaan, niin 3 nousi, kyllä. Kiitos teille, nyt siirrymme eteenpäin elämässä. Huutaan, että Demonin Lordi on tuhoamassa maailman. Minun ei olisi pitänyt elää näin vanhaksi. Ai, asianlaidat on huonosti. Ja tuolla itse asiassa se kuninkaan linna, mutta sinne me emme mene. Kuningas nukkuu yksin yönsä toisessa kerroksessa. Vaikka se on linnassa, niin se vaikuttaa, että se on älyttömän huonosti vartioitu. Vai niin? Me lähdemme nyt täältä, otetaan taas kerran tämä Riren oppima tiptou ja lähdetään dunkkuilemaan. Koskapa täältä löytyy meille tämä Samanaon luolasto. Jättä mitä armoreita. Ilmeisesti loitsuille haavoittuvaisempia kuin fyysisille hyökkäyksille. No sehän on sitten selvä. Täältä tulee Fireball. Firebane. Ja polttia. Tai sen piti ehtiä vielä iskee. Joo, se on tosiaan hienoa, että meillä on nykyään kaksi parantajaa mukana tässä joukkueessa. Lojien ja Rire. Ja Romu tietää meille Stepguard-loitsun. 2 manapongoa, niin päästään sitten tuommoisten vaarallisten alueiden yli täysin haavoittumatta. Nämä taisi olla niitä kavereita, joilla tämä defenssi oli korkea, niin eiköhän me vähän säpillä lasketa sitä, kun meillä kerran sellainen loitsu on. Huomaa, että tosiaan jos ei ole tarpeeksi attack hoveria, niin ei paljon mitään lämää tule, mutta onneksi Raksikki on jo sen verran kovatasoinen äijä, että nam off. Ja Romu sai myös levelin. Joo, ja tää on tosiaan tämä samana on luola, niin tää on tämmönen, missä on näitä laitetaan muuten FUJNL:llekin pikkusen strengthiä lisää, kun nyt hyvä rolli. 1 vain! Se oli vähän tommonen heikomman puoloinen. Täällä samana on luolassa, niin tosiaan täällä on tämmönen arkkuvana. Ja tässä sä heittäydyt oikeesti huolettomaksi. Siinä mielessä, että tää vaikuttaa aivan mahtavalta, että saat avata näitä arkkuja ihan tuosta noin vaan ja kukaan ei sua estele. Niin sitten kun sä teet sen virheen, että et katso minkä arkun sä avaat, niin siinä käy sitten murheellisesti ja sä avaat semmosen mimikkiarkun. Tähän on ihan hyvä lopettaa näitten arkkujen raidaaminen, nimittäin tuosta kun meet eteenpäin, niin se on ihan täynnä mimikkejä vaan koko paikka. Okei,
Drop Magic, todella ärsyttävä loitsu. Sillä viedään niinku... Viedään meidän loitsut. Loitsuvoimat. Flojien level 21. Ja nyt kun on yli 10 HP-pongoa on saatu lisää sitten viime näkemään, niin ei ollenkaan huono. Vitality Seed, kuka sen sais? Kyllä se, siitä on paljon iloa kyllä, jos tuota niin Flojien tuota... Kysyy, hei, hui yksi vaan. HP-rollaukset oli hyviä, mutta nuo ei sitten sen enempää ollutkaan hyviä. Sitten tässä Q-Coolerit tuosta nukkumaan ja Fire Pain. Ja Bolt Staffilla Kill Armoreita sitten. Että Kukkonen ei aivan hirveästi tehen. Menkää te nukkumaan, niin minä voin tykittää. Ja justiin tämmönen on oikein niin kuin viimeisen päälle hidas tappelu. Joo, toi yksi paransi itsensä aivan täysin, joten siihen tarvitaan varmasti vielä iskuja. Sä lasket meidän defenssiä, oi kiitos paljon. Noniin, enää toi parantaja, niin sen jälkeen saadaan sieltä experienssit. Sieltä 24 kultarahaa. Token. Nyt en ole huomannut, että onko se Riren Tiptoe, niin onko se jo... Lähtikö se jo pois? Kästetään varmuuden vuoksi uudestaan. Encounter Half. Yksi nukahti. Joo. Toi Tortragoni, vaikka se onkin kestävä ja tälleen näin, niin se ei niin hirveesti mitenkään tee sitä lämää onneksi. Joo, kyllä toi Flojienne, niin tosta sen bumerangista pitäisi mahdollisimman nopeasti päästä kyllä eroon, kun se ei aivan hirveästi kyllä tota läppää tee noihin vihollisiin. No niin, Romu, sullahan, ei kun herppejähän meillä on täällä laukussa on hirveästi, kun noi manapongot jotenkin ihan silmissä hupenee, niin käytetään nämä meidän viimeiset herpit täältä valikosta pois, kun niitä kerran on. Joo, jos jätän joitakin arkkuja ottamatta, niin voitte olla varmoja, että Lifestone. Se on semmoinen tavara, joka tuota, se kenellä se on, niin häneen ei voi osua sitten ollenkaan noi insta-death-hyökkäykset, niin kuin Twack ja nämä tällaiset. Ja tässä Blush. Siinä on oikein, katsotaas kuinka hyvät defensit siinä Blushilla oli. Siinä on
ihmisiä on sen verran hyvät, että Rireen kannattaisi ottaa se. No niin, nyt sinä olet maskotti Rire. Romu loitsii meidän pihalle. Ja nyt sitten uusi kierros, nimittäin toi on ihan poskettoman pitkä matka kulkee takaisin tuolta sitten sieltä arkkujen luota, niin nyt aloitetaan tää luola ihan alusta. Sen sijaan tästä, että lähdettäisiin tuota arkkuvanaa seuraamaan, niin lähdetään tähän. Ja sieltä löytyy meille Lamias Mirror, tuttu Dragon Quest 2:sesta, jolla sitten saatiin tosiaan erilaisten hahmojen todellinen luonto esiin. Ja esimerkiksi justiin tämä Moonbrookin prinsessa, joka oli koiraksi muutettu, niin hänen sitten todellinen prinsessamuotonsa sieltä saatiin esille ja hänet joukkueeseen sitten, kun käytiin se Lamias Mirror etsimässä. Ja katsotaan nyt, kuinka paljon me saatiin ton luolaraidauksen aikana rahaa, että onko meillä varaa ostaa tältä zombimiakkaa, kun myydään täältä vielä tämä mätsimekko. Zombiemiekka, ei ihan vielä. Mitäs? Tääkö toi punkki nyt myydä? No niin, nyt on varaa ostaa zombiemiekka. Ja se annetaan täältä Raksille, koska se on kaikista kovin iskiä. Noin. Ja oli puhetta siitä, että pitää saada pois pikkuhiljaa toi HJN:ltä toi. Niin, HJN:hän ei pystykään tätä Shearsia käyttää. No. Se on sitten voi. Ehkä se saa sitten sitä bumerangia kuitenkin käyttää. Mutta nyt ensi esiintyminen. Otamme täältä bagista. Missä se on? Onko se vielä jollakin tyypillä? Dark Lamp! Elikkä tämä saatiin edellisessä osassa ihan lopuksi. Ja se on siis semmonen, millä pystytään tehdä yöpäiväksi ja päiväyöksi. Niin nyt mennään sitten kattelemaan, että mitä siellä on tuolla samana on kuninkaan hovissa. Mitä merkillistä siellä on. Tuolta ei vartijat meitä päästäisi, mutta onneksi on aina takaovi olemassa. Rukoilen sinua, älä kerro kuninkaalle, että minä täällä mussutan. En ole syönyt pitkään aikaan, enkä pystynyt vastustaa kiusausta. Vai niin se oli. Oi, ylistetty olkoon jumalat, minä selvisin. Ei, hänen majesteettinsa. Joo, täällä on linnan asukkaat, niin ovat yhdestäkin päivästä kiitollisia, jos saavat elää. Minä tekisin mitä tahansa kuninkaan puolesta.
Kuningas on mahtava mies. Oh, täällä tyrmässä on hirveästi porukkaa. Niin kuin sanottu, niin tosiaan tyrmään on heitetty väkeä ihan solokenaa. Lifestone, minkä se meni se Life Acorn? Kyllä se Fluojien nämä HP ottaa, niin se vaan menee. Minä olen kuullut huhuja, että demoniruhtinas tuhoaa maailman. Onko kuningas myynyt sielunsa tälle demoniruhtinaalle? Ja täällä tosiaan kuningas nukkuu. Kuka minua oikein yrittää herättää? Huomenna sitten. Kuulepas nytten. Lar Mirror sieltä käyttöön ja nyt selviää, että kuka se oikeasti on. Nukkuva hirviö. Sinä näit. Kuolema varmistaa, että pidätte suunne kiinni. No joo. Ihan ensi alkajaisiksi kannattaa yrittää saada stop-spelli päälle, että se ei pysty käyttämään loitsuja. Ja sen jälkeen me yritetään saada itsellemme increaseillä mahdollisimman paljon defenssiä tässä alussa. Koska toi bossitrolli, kuten näkyy, niin iskee aivan käsittämättömästi. No niin, elikkä nyt se ei pysty enää meidän vähentämään meidän defenssiä, niin me voidaan ruveta pänttäämään sitä. Ihan vaan lyömällä. Rire ja itse asiassa Floyen saa kästätä yhden hiilauksen varmuuden vuoksi Rireen, ja te saatte increaseata vielä yhden kerran. Jotta se saa kaksi hyökkäystä peräkkäin, ja silloin oikeasti sillä sille voi tulla semmoinen brutaali isku. Niin se on ihan käsittämättömän voimakas. Sen takia justiin otammekin täältä nyt. Otetaan Heal More. Parannetaan sitten Rireä. Romu saa ottaa Twin Hitsit Raksikille. Sitä vartenhan me ollaan ylipäätänsäkin se. Oi, nyt tulee brutal. Ei tullut brutal isku onneksi. Niin, sitten kästetään säppi, elikkä vähennetään bossitrollin defenssiä. Ja Twin Hitsit vois mennä Fluojiennällekin, vaikka se onkin vähän matalampi. Matalampi tasoinen. Jättä ei osunut säppi. Raksin Twin Hitsit tekee kyllä kutaa. Harmi, kun meillä on noita vasaroita, niin tuo ei pysty toi Fluojiennä käyttämään niitä tosiaan. Pitäisikö meidän heittää täältä Ice Bolttia bossitrolliin? Jes, sieltä tipahti defenssi. Ei brutaalia iskua! Hyvä. Kiitos. Kaikki damitsi on hyvästä tätä bossia vastaan. Nyt pitää ruveta jo miettimään parantamista. Raksi on meidän ykkösnyrkki, niin se ei saa menehtyä. Nostetaan vielä kerran meidän defenssiä, jos vaan mahdollista on. Ei! Raksi! Ui, sinä jäit juuri ja juuri henkiin. Nyt tää pitää hoitaa nopeasti alta tää taistelu, koska kuolema muuten korjaa.
Ei, ei brutaalia iskua. Ei, älä tipputapa raksia. Hyvä. Elimme taistellaksemme vielä toisen päivän. Ja sieltä possitrolli tipahtaa. Hänestä ei experience pointseja juurikaan saa, mutta. Tarinamme etenee. Kuinka uskallatte? Raksi päihitti kuninkaan teeskentelijän. Ja oikea kuningas vapautettiin ja näin nousi uusi aamu. Ja muodonmuutos sauva. Siitähän sanottiin, että sen jälkeen kun muodonmuutos sauvan kuningas sai, niin hänestä tuli tyranni. Oi, kiitos paljon, kun pelastitte kuninkaan, te sankarit. Ja olen pahoillani siitä, kuinka kohtelimme teitä aikaisemmin. Minä pelkäsin, etten enää ikinä pääse istumaan tänne valtaistuimelle. Noin, siitä nähdään taas experience pointsit, mitä vaaditaan. Ei me nyt tallenneta, kun nyt vaan mennään. Tallennetaan sitten vähän myöhemmin. Kaikki, jotka olet vankilassa, niin saivat vapautensa. Kiitos teille. Niin, meillä rupeaa olemaan näitä tainimedalejakin taas aika kivasti. Täällä on korpse. Ei ketään. Täällä on vissiin vielä syvempi tyrmä. Hei, odota! Mä tuhoan sen pahan kuninkaan. Mitä? Oikea kuninkaanko on palannut? Ja kaikki on vapaina vankilasta jo. Olenpa minäkin yksi narri. No älä nyt, tarkoitit hyvää kuitenkin. No joo, Samanao episodi. Eli siis tämähän on siis, kun myös maailmankarttaa katsoo, niin tämä on jo vähän niin kuin Brasilian kohdalla tämä Samanao. Ja ehkäpä me mennään sitten seuraavaksi käyttämään tätä meidän uutta change stuffia. Vai pitäisikö sanoa jopa mod rod? Nimittäin myöhemmissä osissa sitten modisaua niin on semmonen sitten mitä on käytetty. Tai sillä nimellä se on ilmaantunut sitten paikalle. Mutta nyt tehdään tämmönen tosiaan seuraavaksi, vaikka rahaa on vähän, niin me tehdään tämmönen pieni sakkorinki. Mennään käymään nimittäin tuolla Keiju, tai siis Haltiakylässä. Haltiakylässä, ja se aukeaa meille vanhaan tuttuun tapaan täältä. Ja tarkoitus olisi tuolla Change Stuffilla, niin pitäisi muuttua sitten ei rouviksi, vaan slimeiksi tai hobiteiksi. Ja se ei aina ihan ensimmäisellä yrityksellä tapahdu. No niin, nyt saatiin slimit aika hyvään aikaan, nimittäin kun haltijathan ei välitä ihmisistä, niin he sitten eivät myy heille mitään, mutta nyt kun me ollaan ihmisiä, niin tai kun näitä slimeja, niin me voidaan sitten täältä
voidaan sitten ostella tavaroita. Ja mitä tultiin täältä ostamaan, niin... tulimme ostamaan... Sleep Stuffia. Ja se laitetaan Rirelle, koska Rire on kaikista nopein. Ja näin sitten oikeastaan saatiinkin tehtyä kaikki, mitä nyt ajateltiin. Ja lähdetään seuraavaksi sitten Edinpearin kautta tekemään vaihtokauppa. No niin, nyt emme ole enää slaimeja. Nimittäin, mehän ollaan tuosta Change Stuffista, niin me ollaan aikaisemminkin kuultu puhuttavan. Nimittäin tuo vanha mies tuolla Grönlannissa, niin hän puhuu siitä, että oottekos kuullut semmosesta tavarasta kuin Change Stuff. Ja nyt kun me mennään häntä tapaamaan tämä sauva omistuksessamme, heti rupeaa käymään kauppaa. Ui, se on toi Change Stuff, minä haluan sen. Voisitko vaihtaa sen Boatman's Bowniin? Vaihdakko? Oho. Ei se ole tyhmä, joka pyytää. No niin, tässä teille tämä luu. Ja näin saimme sitten Boatman's Bowniin, eli Pirate's Bowniin. Wonderful! Että, no niin, sitten kun meillä on romalyyn. Kun meillä on tämä Pirate's Bone, niin me pystytään nyt sitten sen luun avulla etsimään tällaista aavelaivaa, joka täällä jo purjehtiikin menemään. Täällä on täällä laivassa sitten aaveita ja kaikenlaisia pahalaisia pyörii. Muun muassa kapteeni. Miten tahansa onkaan kova myrsky, niin minun laivani ei koskaan uppoa. Muahahaha! Täytyy sanoa kyllä, että jos ei olisi myynyt Polstaffia, niin ei olisi saanut Sleepstaffia tilalle, mutta niin kyllä se vähän kirvelee, ettei voi tuolla romulla enää tykittää sitä ukkosloitsua. Että toki monet viholliset, niin ne ei edes korvaansa lotkauta sille ukkosloitsulle, että ei siinä nyt niin välttämättä suurta vahinkoa päässyt tapahtumaan. Häh? Se oli vain ruumis. Ei ollut mitään. Garter belt. Kyllä nuo, täytyy sanoa, että noi on kyllä härskiä, kuinka naisille on niin paljon noita uniikkeja tavaroita. Ja sitten ne on useimmiten justiin vielä noita tommosia härskimmästä päästä. Sekin muuten tuli vahingossa tehtyä, että kun ostettiin Rirelle toi Sleep Stuff, niin nyt vasta hoksasin, että tosiaan se nimenomaan laitettiin sille, kun toi Steel-ruoska, niin se on kuitenkin sitten aika hyvä, niin ehkä me vaihdetaan sille takaisin se. Ehkä sä saat sitten ottaa sen kuitenkin. Elikkä tuolta Steel Equip, noin, ja sitten Sleep Stuffia käytetään muuten vaan. Ai niin, pitäisikö laittaa toi Tiptoe taas. Tyy!
Poison Dagger. Poison Dagger. Oi, se oli mimikki! Jättä, kuinka en tajunnut tätä. Beat on loitsu, jolla pystyy siis nirhaamaan yhden meidän pelaajista ihan tuosta noin vaan. Ja sitten pöllitään näköjään loitsut meiltä. Kyllä on kova väistelemään. Voi osukaa nyt siihen, hyvät ihmiset. Että nyt yhtä mimikkiä voi peljetä. Yes. Sitten kun mimikistä saisi vielä experience pointsia, niin olisin kauhean tyytyväinen. Sieltä tuli nyt sitten kauan kaivattua rahaa. Ei mitään. Strength seed. Kenelle se on? Annetaan Flojen lisää strengthia. Ai että, 3. Ja tämä on se, mitä tulimme hakemaan. Love Memory. Elikkä toisin sanoen Locket of Love. Onko meillä enää Warpwingeja olemassa? Onko kaikki käytetty? Lähdetään tuonne Norvyniin. Käydään sitten pikkusen nukkumassa, kun me ollaan kerran tämä paikka herätetty henkiin, niin kai meillä täällä on toi inni jossakin. Missä se on? Inni! Joo, me lähdetään kun meillä on nyt se Locket of Love, niin me lähdetään nyt sitten kiertämään tonne sinne Olivian niemelle. Me joudutaan kiertämään ihan täältä pohjaa sen meren kautta. Katsotaan, kuinka monta taistelua me tässä saadaan. Niin, että ei millään jaksaisi näitä kurmuuttaa, mutta... Yes, voit. Tässä kohtaa niin kun voi huokaista niin kun sillä lailla, että ei vielä vaihtanut sitä bumerangia pois tuolta Floyjennältä, niin saatiin tää vähän nopeammin taputeltua tää taistelu. Joo, Olivian niemelle ollaan menossa. Se löytyy täältä, kun lähdetään tänne purjehtimaan. Käydään täällä kääntymässä. Oi, matkalaisia, muistatte minua minun nuoruudestani. Minä kuljin ennen Ortega-nimisen sankarin matkassa ja kerrotaan, että hän menehtyi, koska putosi tulivuoreen, mutta minä en sitä usko. Ei sitten. Ja tässä se on, Olivian niemi. Laulu kaikuu. Ja toi on tois Raini. On se, missä me käytiin kuuntelemassa tämä Olivian
tarina. Ja missäs on meillä? Love Memory. Otetaan Locket of... Tässä jo kohtaa se pitää käyttää. Okei. Okay. Pitää vielä kerran kuunnella tämä laulu. Ja saman tien täältä, kuulkaa, Locket of Love otetaan ilmoille. Ja Eerikin ja Olivian muistot ja heidän rakkauden muistonsa täyttävät ilmatilan. Riipaiseva rakkaustarina. Oi Eerik, minun rakkaani, odotin sinua niin kauan. Olivia, rakkaani, en ikinä päästä sinua enää. Tämä on Pyhäkkövankila. Pyhäkkövankilassa on menehtyneitä sieluja. Minä olen Simonin sielu. Tutkikaa maata minun ruumiini viereltä. Selvä. Se on vain korpse. Mutta sieltä löytyy Kaija Miakka. Ai että, ei muuta kuin warpwingiä kehiin ja lähdetään, kuulkaa, Ashalamiin. Piu! Ja Ashalamin läheisyydessä tehdään tämmönen hauska juttu, kun meillä on kerran toi Dark Lamppi. Kun tästähän kuultiin tästä Ashalamista, että tää on hauska paikka, erityisesti öisin. Niin, täällä on näitä tanssityttöjä, niin käy tällä lailla, että kun Raksi menee juttelemaan, niin hyvää iltaa, sinä komistus. Haluaisitko kokeilla mukavaa paf-paf-hierontaa? Mahtavaa, seuraa minua. Ei. Kaikki eivät voi tulla samaan aikaan. Vain yksi kerrallaan, käykö? Tätä tietää. Niin, istuuduhan siihen sängylle. Voisinko laittaa valot pois? No ei. Älä nyt ole noin ilkeä. Okei, mä pistän ne valot pois. Puff. Tämä tuntuu aivan mahtavalta. No mitäs, miltäs tuntuu, Sälli? Minun puff-puff-hierontani on kaikista parasta. Minun isäni on oikein mahtava puff-puff-hieroja. Ha-ha-ha-ha! Tehtävä suoritettu. Älä kuule yhtään ajattele minun tytärtäni sillä lailla. Ha-ha-ha-ha! No, sehän tehosi oikein sopivasti ja ei muuta kuin tervetuloa uudelleen. Fluojien ei sanonut mitään ja päästi Raksin takaisin joukkueeseen. Kyllä. No niin, täälläkin on sitten tanssityttö show meneillään. Minä olen Vivian. Mitä haluatko tanssia kanssamme? 1, 2, 1, 2, shake it! Älä koske meihin tai mekkoihimme! Vivian, anna silmänisku. Oi, vatsatanssi on niin mahtavaa. Istu viereeni.
Hei, älä häiritse minua. Tämä on paras osa. Joo. No anyway. Meillä olisi seuraavana olisi tämmönen ohjelmanumero kuin tämän Gaia-miekan heittäminen tulivuoreen. Ja sen jälkeen lähdetään sitten Cave of Necrogondiin, mutta sanoisin, että teemme sen sitten seuraavalla kerralla. Eli se lähdetään nimenomaan täältä Ashalamista. Ensin laivalla kohti etelää ja sen jälkeen sitten rantaudumme ja heitämme sen miekan sinne tulivuoreen. Siis mehän kuultiin yhdessä kylässä tarinaa nimenomaan tästä, että se tulivuori on reitti sinne Necrogondiin. Ja Necrogond on siis tämä laakso, jossa tämä pahan suopa Paramos demoniruhtinas asustaa. Joten olemme siis siirtymässä lähelle endgame-alueita. Ja sen takia teemmekin sen sitten vasta seuraavalla kerralla. Ja täytyy sanoa kyllä, että pikkusen rahahuolia tässä on, mutta niin kuin sanottu, niin kuin oikeassakin elämässä, niin Dragon Quest-peleissäkin niin useimmiten on niin, että parhaat asiat on ilmaisia. Niin sieltä Necrogondistakin, kun se on, ei ole viimeinen dunkku, mutta kuitenkin niin kun ollaan menossa sinne Paramoksen pakeille, niin sieltä saa sitten tarpeellista tavaraa, jos jonkinlaista. Mutta voikaa hyvin, me näemme seuraavalla kerralla. Se on. Moi!